Käykö? Käy. Käy. No niin, täällä ollaan Pekka ja minä. Mä oon Pekka vanha stailaaja. Tänään on poutaa luvassa. No niin, ennusta. Täällä näet numeroita. Kohta ne tulee. Bam. Eikö sulla ole hyviä ennusta? Kohta ne tulee ja niin tuu minäkin. Pekka ihana. Pekka on meidän uusi kyky. Ennen vanha laitettiin visavinkumaa. Semmosta se on. Noniin, luvassa. Noniin, mä oon Pekka vanha stailaaja. Tänään on poutailu. Käykö? Käy. Käy. Noniin, täällä ollaan Pekka ja ennusta. Täällä näet numeroita. Kohta ne tulee. Bam. Eikö sulla ole hyviä ennusta?